Tässä on nyt semmoinen uusi kokeilujuttu. Ensimmäinen vaihe on se, että revitään kananmunakennoja ja laitetaan ne likoon. Nyt jatkuu sitten massan teko. Se on tuossa yö yli lionnut ja nyt on tässä sitten valumassa ylimääräiset vedet pois. Vettään siihen vähän sapijääkin. Pitää panna hanska käteen. Hanska etsiä täältä ja hanska taikka pari. Siihen laitetaan sitten lisäksi. Miehän katsoin tämän ohjeen netistä ja mitään ainesosia määriä mulla ei sen kummemmin ole, mutta tämä nyt sitten joka tapauksessa liotetaan. Ensin tässä on siis munakennoja. Liotetaan. Laitetaan, se on tämmöistä massaa nyt sitä. Vieläkin saisi tälleen puristella, että se tulisi oikein tasaiseksi. Jos haluais. Toki sitä voisi varmaan jollain koneellakin sekoitella, mutta ihan käsiin. Mullahan on tarkoitus tehdä tästä nyt vähän semmoista, ainakin tuohon näyttelyyn tulevaan yhteen esineeseen osaa sen päästä. Ainakin se. No, mitä tähän sitten muuta laitetaan? Öljyä. Jonkun verran. Sitruunaa siihen pitäisi laittaa, mutta mulla ei ole sitruunaa. Mulla on tässä tämmöistä sitruunaöljyä, eli tällaista niin kuin eteeristä öljyä. Ihan muutama tippa riittää. En oikeastaan tiedä, miksi siinä oli se sitruuna, mutta en tiedä, raikastaako se vai mitä se tekee. Sekoitellaan vähän niitä sinne. Ihana tuoksu ainakin tulee. Suorastaan ruokaisa. Öljy vähän muuttaa sitä mukavamman tuntuseksi. Pehmentää ja niin, poispäin. Laitettaisiin liimaa, jos saataisiin purkki auki. Ei tässä saada tällä käydä. Nyt on nimittäin käsini öljyssä. Oi, otetaanpa se apuvälineitä vähän. Kokeillaan. Menipäs nyt purkki öljyyn. Nimittäin pitäisi saada auki tää liima. Ei, se on tonne jää kyllä niin jumi, että milläpäs me nyt aukastaan. Jaksanko mie purista näin sen? Jaksanhan mie. Tätä kun pitää tänne jonkun verran nimittäin laittaa. Niin kuin näette, niin mieluummin olisin kaatanut vähän nopeammin. Sitoo sitä sit kun se kuivaa.
riittiköhän siinä. Tommonen määrä. Sitten laitetaan vielä perunajauho, eli siihen pyydettiin tärkkelystä. Muuta tärkkelystähän mie en keksi kuin perunajauhon. Ja sitten sekoitellaan. Sitten sekoitellaan taikinaksi. Toinen massa, mikä olisi muuten myös erittäin helppo tehdä, on suolataikina. Vehnäjauho, nyt lähtee tuo jo irti tuosta. Vehnäjauhoa, suolaa, vettä, öljyä. Se sitten kuivaa, niin se kovettuu aika mukavasti. Siitä voi tehdä esimerkiksi jotain pieniä esineitä tai koruja tai sitten noita esimerkiksi on tehnyt johonkin semmoisen Aatam ja Eeva taulun, mihin on tehnyt niin kuin ne henkilöt ja muut kiinni sitten. Semmoisia huumorijuttuja on joskus tehty. Laittaisin pikkusen lisää vielä tätä. Annapas ihan nämä loput. Ja ehkä pikkusen laittaisin tätäkin liimaa vielä sinne. Ja että se on vähän semmoista notkaisempaa, niin vähän vielä öljyä lisäksi. Jotkuthan on tehnyt tämmöisestä myös jotain kulhoja ja kaikenlaisia. Tässä nyt voi tehdä ihan mitä vaan. Varmaan voisi tehdä esimerkiksi jotain helmiäkin, jota sitten maalata. Luulen, että aika vahvoja tulee, kun kuivaa. Siinä on munakenot jalossa muodossa. Tämmöistä hauskan pitoa. Katsotaan sitten, kerkinkö illalla vielä muokkaamaan. Pitää käydä välillä katsomassa tuo Outokumpulainen teatteriesitys. Siellä on myös Humaateri, eli siskoni. Jollakin kanavalla joskus Humaateriksi on sanottu, kun oltiin olevinaan myös kaksi. Siskon kanssa Sienessä aikoina niin oli joku semmoinen videon nimi kuin Aka Humaanterit Sienessä, mutta sitä nyt ei enää oo, kun se kanava meni multa sitten pois, tai minä lopetin sen ja otin nämä uudet kanavat. Niin sitä ei oo, mutta siitä nyt sitten jäi vähän se Humaanteri. Tosiaankin sisko on siellä kanssa näyttelemässä, että mennä katsomaan. Itsekin on haaveillut, että jos vielä joskus kerkisi teatterihommiin. Aikaisemmin nuorempana on tullut niissä, mutta nyt ei ole kerinyt, kun on ollut tuo vuorotyö. Mutta nythän mulla ei oo sitä enää. Voisin vaikka ennättääkin. Se on kyllä aikaa vievää hommaa. Mutta tästä tulee tämmöstä tosi mukavan näköistä. Sitten kun se on valmista ja vaivattuu, niin laitan sen silleen muovin sisään, että se vaan ei kuivu ja
tuonne kylmään. Jopa ehkä tuota ulos. Jääkaappihan se piti laittaa pariksi tuntia, mutta mulla joutuu vähän pitempään olemaan. Ja toisaalta jääkaappi on nyt vähän... Tää ei kyllä tarvis jäätyä, mutta ei se nyt, tää ei kyllä mahu jääkaappiin mun. Vaikka panin sinne johonkin pienempäänkin tilaan. Mahu. Aina ei tarvi ostaa valmiita massoja tuolta kaupasta. Jos haluaa jotain tehdä, kun voi tehdä ihan tämmöisistä suhteellisen halvoista jutuista. Aina kivempaa on semmonen. Minusta ei ole mitkään kivaa niin kuin valmiina ostaa asioita ja näin, koska aina mukavampi on, jos voi tehdä jostain mahdollisimman silleen halvalla ja tavallaan onhan se ekologista, kun voi sitten käyttää uudestaan asioita. Tää alkaa aika kivaa olla jo. Paperiahan ne tekee näistä. Kans mietin siihen sitä reseptiä. En oo itse tehnyt ikinä, että enkä perehtynyt, mutta ei varmasti ole vaikeeta sekään. Jotenkinhan se siivilö läpi laitetaan, siivilöijä ja silleen. Siihen voi sitten maalata jotain semmoista paperia. Massan tekijä. Ei tää ihan paperimiehet tälleen tehdä massaa. Vaikka ehkä suuremmassa mittakaavassa tekevätkin. Jotain ainesosiahan ne sinne laittaa. Ja kyllähän niinku jotkut kankaatkin tehdään esimerkiksi viskoosi. Sehän tehdään puusta. Puumassaa jotain siinä on. Tämmönen. Nyt sitä vaan pistetään se muoviin. Hyvältä näyttää. Joo, nyt tuonne. Sille, että se ei pääse kuivumaan. Ja toivon, että se on vielä illalla sitten hyvää, koska teatterin esitys kestää aika pitkään. Tämä on ikään kuin äitin luona, niin menee sitten, mutta näin se on täällä nytten. Sittenpäs meillä aikaisemmin vaan tässä näin ja pistetäänpäs tänne jo pohjalle joku pyyhe lämmittämään. Noin. Sitten minä vuoraan tämän vielä jollain pyyhkeellä, että se ei ihan jäätys, ja vien sen tuonne ulos. Viileeseen. No niin. Nyt on käyty äitillä vielä tossa teatterin jälkeen. Ja kävin tosiaan tossa Outokummun teatterin esityksen katsomassa. Ja laitan vaikka tohon loppuun kuvan siitä. Mulla pitäisi ainakin olla tuossa tuo ohjelma sitten siihen. Niin voin laittaa sen kuvaan siitä tuohon loppuun. Huomenna sitten pitäisi kokeilla, tuleeko siitä massasta mitään vai onko se mennyt ihan yöseutuna pilalle. Ei nyt ainakaan pakkasta ole, että luulisi, että se voisi onnistua. Suap nähdä. Joo, eli teatteriin mennäänpä sitten.
Eli se oli semmoinen esitys kuin Outu Gallerian juhlakaala. Henry Räsäsen teos. Ja pitää sanoa, että niin kuin kaikkinensa oli erittäin hyvää. Minä kyllä nautin täysin siemauksen siitä, että suosittelen. Siinä on vielä paljon noita esityksiä. Minä voin laittaa senkin kohan tuosta, vai onkohan se tuossa päälikannessa. No joo, mutta kuitenkin sen, että mitä niitä on. Ja Outokummun teatterin sivuiltahan löytyy kyllä sitten tietoa myöskin. Mutta oli kyllä niin nautittava esitys, voin sanoa. Paljon Irvinin musiikkia ja kaikkea. Siis se oli todella upea. Ja musiikki oli ihanaa. Näyttelijät oli ihania ja me itse tykkäsin ihan tosi paljon siitä. Ja oli niinku se oli semmoista, pani ajattelemaan, oli taiteellista. Eli todella ihana taiden nautinto. Suosittelen. Enkä vaan kaikki katsomaan, mitkä täällä lähellä ootte. Ette kyllä pety. Joo. Käännetäänpäs vähän kameraa. Tää keli on tämmönen. Auto on tuossa lumeentunut muutaman kerran. Kävin vielä kaupassakin. Semmosta niin tätä on saanut kaivella lumeesta esille. Kello on nytten 11 illalla. Ja se oli iltaesitys, niin meni myöhään. Onneksi tuo S-Market on 10 auki, niin kertisin vielä sinnekin. Sitten kävi vielä äitillä ja sitten tietysti piti jutella kaikkia, kertoa millainen oli teatteriesitys ja näin. Mutta vitsi, että se on ihanaa tommonen. Kyllä minä niin kuin nautin tosi paljon tollasesta jutusta kaikesta. Yleensä minä nautin kaikesta taiteesta ihan sikaa paljon. Olkoon se nyt sitten kuvataidetta tai muuta taidetta tai laulutaidetta tai runoutta tai ihan mitä vaan. Teatteri on kyllä yksi parhaita. Riippuu tietysti paljon esityksestä, mutta tuosta minä tykkäsin. Joo, lunta on satanut tänään. En tiedä, lupasko ne vähän enemmänkin sitä lunta, mitä on tullut. Tää on tämmöistä aika märkää. Eli täällä on niin kuin, olettaisin vieläkin, että saattaa olla plussan puolella tuo lämpötila. Että ei niin kuin, ei ole niin kuin semmoista kauhean kylmää ilmaa. Oikeastaan tää on semmoinen ilma, mistä mie tykkään. Sopivan sellainen sumee. Ja on tommonen lämmin lumisade, vähän semmonen tuulee pikkusen ja hakkaa lumikiteet naamaan, no sehän on se meikäläisen ilma. Semmonen ilma, jolle tekee mieli olla paljon ulkona, ja tänään on tullut jonkun verran oltu ulkonakin kyllä, ja on tullut oltu sisälläkin, ihan se niinku yleensäkin vaan. Eipä tässä sen kummempaa tänään. Katsotaan huomenna sitä hommaa. Jatkuuko se? Onnistuuko se? Ollenkaan niin kuin minä olen ajatellut. Jos se ei onnistu, niin sittenhän minä teen kyllä sen päähomman jostain muusta. Esimerkiksi kankaalla päällystän. Ja osittainhan minä sen päällystän joka tapauksessa kankaalla. Mutta kuitenkin minä toivoisin, että voisin sen tehdä. Voisin sen tehdä osittain sillä massalla, koska siitä saisi silleen vähän ilmeikkäämmän. Ja sen toisen hahmon voisin kokonaan päällystää tosiaan kanssa massalla, mutta ensin minun pitää tehdä ne jollain tavalla kasata ne verkkojutut. Siinä hommassa minä en kovin kummanen ole, mutta toisaalta eihän sitä tarvitse kuin muokata vaan. Sehän samaa, mitenkä se sinne survoo sen verkon alle.
Pääasia, että se pitää sen kasassa. Mutta tämmöisiin tunnelmiin talvisiin edelleenkin, ja sitä talvea on luvattu lisääkin tässä. Että ei ole vielä kevät tullut Itä-Suomeen. Mutta jatketaan tästä taas sitten huomenna. Huomenna tai ylihuomenna, riippuu vähän miten kerkii. Mulla olisi kyllä muutakin työtä tietysti kuin noita omia projekteja, mutta vähän joskus tahtonut omat projektit mennä eelle, ja eikä se mitään, ne voi mennäkin. Miehän on vapaa ihminen, mie voi tehdä mitä mie haluaa. Se on parasta kaikessa. Se on muuten oikeasti parasta kaikessa. Ja tuosta näytelmästä mulle jäi eniten mieleen se mielenvapaus. Oli hieno se, hieno monologi siitä mielenvapaudesta, ja yleensä sitten se nyt poikkeili vaikka mihin siitä sitten. Ja siinä laulettiin se Maailma on kaunis, jota me itsekin on laulannut, ja minä kyllä hengessä lauloin koko ajan mukana siinä. Olisi tehnyt mieli laulaa muutenkin, mutta, ja olisi varmaan saanutkin, mutta enpä nyt sitten laulanut, mutta hengessä lauloin mukana. Ja siinä on niin upeat sanat siinä laulussa, Irvinin Maailma on kaunis. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille. Ja mielenvapaus. Ja mielenvapaus. Niin, ja siinä sanottiin. No niin, mutta seuraaviin videoihin.